Aluehallintovirastojen keskeisin tehtävä on toteuttaa alueellista yhdenvertaisuutta. Siihen kuuluu oikeusturva, hyvinvointi ja turvallisuus. Ja nämä on meillä mielessä aina myös silloin, kun me puhutaan mediakasvatuksesta. Suomessa on 6 aluehallintovirastoa, joissa jokaisessa on opetus- ja kulttuuritoimi vastuualue. Lisäksi on koko Suomen laajuinen ruotsinkielinen vastuualue. Ja Lapissa palvelua annetaan myös saamen kielellä. Opetus- ja kulttuuritoimi on sisällöltään laaja. Siihen kuuluu opetustoimi, joka käsittää varhaiskasvatuksen, perusopetuksen ja toisen asteen koulutuksen. Siihen kuuluu myös kirjastotoimi, nuorisotoimi ja liikuntatoimi. Tehtäviä on useita erilaisia, muun muassa oikeusturvatehtäviä, ohjaustehtäviä ja rahoitustehtäviä. Mediakasvatus liittyy kiinteästi oikeastaan kaikkiin näihin opetus- ja kulttuuritoimen osa-alueisiin. Niin opetustoimissa kuin kirjasto-, nuoriso- ja liikuntatoimissa järjestetään opettajien täydennyskoulutusta tai kirjasto-, nuoriso- ja liikuntatoimen toimijoiden täydennyskoulutusta. Ja sitä on järjestetty jo lähes 50 vuoden ajan. Nämä maksuttomat täydennyskoulutustilaisuudet kestää puolesta päivästä 2 päivään. Ja viime vuonna esimerkiksi tavoitettiin koko maassa lähes 30 000 osallistujaa. Täydennyskoulutuksen tavoitteet on hyvin samantapaisia kuin medialukutaitolinjauksissakin. Se täytyy olla kattavaa, laadukasta ja systemaattista. Opetus-, nuoriso- ja kirjastotoimi on järjestänyt Itä-Suomessa joka vuosi mediakasvatuspäiviä jo yli 10 vuoden ajan. Media muuttuu ja kehittyy, ja silloin myös osaamisen tulee kehittyä. Monet asiat pysyy, kuten kielitaito ja vieraiden kielten taito. Mutta nykyään kuitenkin polttopisteessä on yhä enenevässä määrin sähköiset ja sosiaaliset mediat. Ne on tuonut paljon hyötyjä ja ne on tuonut myös haittoja. Tieto leviää nopeasti ja sitä saa monista eri lähteistä. Toisaalta myös valheellinen tieto leviää ja esimerkiksi kiusaaminen ja muu rikollinen toiminta voi sosiaalisessa mediassa olla raskasta. Mediakasvatus onkin yhteiskunnassa läsnä kaikkialla, aina vapaa-ajasta ja koulusta, hallitusohjelmaan ja lainsäädäntöön. No, mediakasvatus, se on nimetty jo varhaiskasvatussuunnitelman perusteissa. Ja se on nimetty myös perusopetuksen ja lukio-opetuksen opetussuunnitelmissa. Niissä puhutaan muun muassa monilukutaidosta. Monilukutaito on perustaito, jonka kautta lapsi ja nuori voi ymmärtää erilaisia asioita ympäristöstään ja myös ilmaista itseään. Monilukutaito liittyykin just ajattelun ja oppimisen taitoihin. Jo ihan pienen lapsen kanssa tutustutaan erilaisiin medioihin leikin kautta tutussa ja turvallisessa ympäristössä ja samalla harjoitellaan lähde- ja mediakritiikkiä ja mietitään, miten sitä mediaa oikein käytetään oikein ja vastuullisesti. No, nuorisotyössä mediakasvatus ja kriittinen medialukutaito on aivan keskeisessä roolissa. Nämä erilaiset mediat korostuu jo silloin, kun nuorille viestitään tai tiedotetaan heidän saatavillaan olevista palveluista. Eli nykyään digitaalisuus on nuorisotyössä paitsi välineenä, myös sisältönä ja toimintaympäristönä. Aluehallintovirastot rahoittavat nuorisotoimille esimerkiksi erilaisia hankkeita alueillaan. Niillä tuetaan nuorisoalan kehittämistä ja lasten ja nuorten harrastustoimintaa. Ja yhä useammissa näistä aluehallintoviraston rahoittamista hankkeista digitaalisuus näkyy entistä vahvemmin. Kirjastotoimi tavoittaa iältään kaikkein laajimman joukon ihmisiä, ja sillä voidaan vaikuttaa myös aikuisten medialukutaitoihin. Kirjastoissa käydäänkin vauvasta vaariin. Medialukutaito on tietyllä tapaa yhteiskunnallisen osallisuuden edellytys, eli täysvaltainen yhteiskunnan toimijuus edellyttää lukutaitoa, medialukutaitoa ja lähdekriittisyyttä. No, mediakasvatus on välttämätöntä ja se on antoisaa, mutta se on myös haastavaa. Kukaan ei vastaa siitä yksin, vaan kaikkien pitäisi huolehtia siitä. Onkin ihan erityisen tärkeää, että lasten ja nuorten kanssa työskentelevät ja heitä päivittäin kohtaavat aikuiset ihmiset osaavat mediakasvatuksessa tarvittavia asioita ja vaikuttavat siihen nuorten elinpiirin asenneilmastoon, jossa tietysti myös perheet ja ystävät on läsnä. No, mediakasvatus antaa meille haasteen. Sitä täytyy ja sitä voi tehdä vain yhteistyössä.
Mediakasvatus on monialaista asiantuntijatyötä, jossa täytyy kuitenkin säilyttää myös kokonaisvaltainen näkemys. Aluehallintovirasto tekee tätä monialaista asiantuntijatyötä opetuskirjasto, nuoriso- ja liikuntatoimen aloilla. Aluehallintovirasto järjestää sisällöllistä koulutusta, rahoittaa hankkeita, kerää ja analysoi tietoa. Mediakasvatus on monialainen ilmiö, johon meidän kaikkien toimijoiden täytyy panostaa oma osuutemme. Onkin tärkeää, että eri toimijat ovat kartalla näistä välillä nopeastikin muuttuvista mediamaailman ilmiöistä.